Marssivauhti meillä on normaalisti 8-9 solmua, mutta kun rekatas ajetaan, niin sitten vähän eteen, vähän hitaasti. Ville tietää, joku sanoo, että rekatta lillintä vauhti. Selvä. Loppuu halot, Juha. Tämä on 41. rekatta, mitä Hörpursuora tekee. Ja me lähdetään tästä Hollolaan noin 3 minuutin päästä. Ajetaan semmoinen 1,5 tuntia, noin 8 solmun marssivauhtia. Ja Hollolaan saavutaan noin 12 maissa. Laitialla lähtee meille tuonne lippulaivaksi, koska me saatiin sen mukaan. Se on hyvin arvostettu, että saatiin. Ja me lähdetään Kaimalla perään sen takia, kun herra kommandori astui juuri tähän aluksi. Marssivauhti! On 1898 Varkaudessa Paulvaalin konepajalla tehty alus. Paulvaalihan on nykyinen Ahlström, mikä se nykyisin on, mutta Ahlströmhän se konepaja osti Paulvaalin tehtaan. Valtaosa näistä kotimaisista laivoista on tehty joko Paulvaalin tai Lehtoniemen telakalla. Silloin Varkaus oli höyrylaivoja, semmoinen mekka siellä, mitä rakennettiin. Metsä on kaikkein vanhin toiminnassa oleva höyrylaiva Suomessa. Se on 1871 tehty, mutta se on tehty Hollannissa. Tämä kone pitää vartin 20 minuutin välein ja rastata tippakannulla. Ja sitten toisesta sylinteriöljy. Ja sylinteriöljy vedetään nämä männän varret tuolta noin, sitten vähän lisää sitä voitelua, mikä tuo lukkukaattori antaa tuolta toisesta puolelta. Täyttä höyryä Vesijärvellä! Kohta tullaan Hollolaan! SS Kaimalla. Keittiöhenkilökunta mukana. Sitten lähtee Lahden pohjaan tuonne Laitialaan. Kaima tuotiin silloin keväällä 98 se tuotiin osina Varkaudesta hevosreen vetäminä keväthankia pitkin Jyväskylää. Ja tämä oli ensimmäinen Jyväskylä-Päijänteen laivan yhtiön matkustaja-alus. Ja se koottiin siellä sitten Jyväskylässä ja 17.5. laskettiin veteen reittiliikenteelle Jyväskylä-Korospuu. Ja tämä on niin sanottu puolikantinen, eli tämä etukansi on matala sen takia, että tuli pienet laiturit. Täällä oli helppo työntää sitten laiva siihen laituriin ja koneella pidettiin kiinni ja sitten lampaat ja hevoset ja siat ja maitotonkat ja juopuneet isännät kyytiin ja sitten Jyväskylään. Ja sitten joku halusi tietysti laivaa semmoisessa paikassa, missä ei ollut laituria, niin sitten oli tapana silloin, että soudettiin tervaveneellä keskelle selkää ja nostettiin airo pystyyn. Se tarkoitti, että mä haluan nyt bussin kyytiä, eli tää oli paikallisliikennettä silloin.
Ja sitten kaimo pysähtyi ja isännät kyytiin ja parhaimmillaan siellä oli 10 soutuveneen letkä tuolla perässä, kun se meni Jyväskylälle. Tosi hieno olla Hollolan laivalaiturilla, 10 vuotta sitten rakennetun laiturilla tässä kirkon kupeessa. Se on itsellä tämmöinen vähän nostalginen olo tosiaan, kun tuossa vasemmalla näkyy tuo Pyhäniemen kartano, jonka vaarini aikoinaan omisti ja itsekin vietin siellä muutamia vuosia niin pikkupoikana. Tämä höyryharrastus sinänsä on, usein kysytään, että mikä tässä nyt niin kauheasti viehättää, niin eräs meidän aikainen kommodoorimme sanoi, että ehkä se on siinä, että tässä saadaan tämmöinen kylmä rauta hyvin eläväksi. Tämä tuntuu hyvin inhimilliseltä. Tämmöinen, usein talvella katsotaan tämmöistä vanhaa rohjoa, tämäkin laiva on 1877 tehty ja hyvin epämiellyttävä monella tavalla silloin, varsinkin talvisin, mutta nyt se on niin elävä ja ihan kuin tässä olisi tämmöinen perheenjäsen. Nämä tämmöiset hetket on tietenkin hienoimpia, kesäpäivä ja mukavia kaveria ympärillä ja hieno paikka ja muu, mutta ei meidän harrastus aina ihan tätä ole, että kyllä tämä on aika kova työtä, tämmöisen vanhan laivan ylläpitäminen. Irti!